Aina kun tehdään video, ei halua sieltä kaikkea aloittiin. No siis, ennen kuin Emppe tuli, niin mä olin Silver 3. Sitten mä kuolin ekalle pelaajalle mun se äskeisessä matsissa. Niin mä sain siitä yhtäkkiä Diamond 2. Mikä tää mun tää? Mikä tuo on? Metapena. Joo, täällä on kinetikkileiri. Eiku aion. 33 kretti vaihtuu. Jäi. Meikä on ton sen eikö se tarvii meikä halutun pommi. Joo, tuo Chapter 4. Äijä ilmeisesti paikan muu eestä. Tulo Lamborghini. Tossa Oh on my god, siis. toi on pelin huonoin asia. No. Meillä ei oo ollut No, mä joissain ollut. Silloin Chapter 5 lakopelä. Ai joo, se on fakta. No, okei, kaksis. Älä joo. 30. Jos meikä ei tai... Ei kun tää mässään ei jäi. Se viimeinen tässä. Siinä on sinne Emppe tällä kruunissa. Vaan bumpas. Okei. Paljon siihen pitää hittää. Se on mieka. Tapa seinä, se on botti. Mene tappamaan se vaan bumpas. Tapaa se on platti. Mie kuoli. No. Verevo. Se riippuu. Mitä on tää haulikko? Miten tolla haulikolla voi hittää jonkun 200 sen? No aivan, no meikä kuoli. Meikä oli 200 HP. Tai on 200. Äkkiä. Ei, mutta kyllä sä soitaisi valkoa. Joo, kai on pitää mennä. Mun ehkä kantee mennä jonnekin muualle riivurta, mä enhän tässä varmaan pysy. No tos. Lopeta se. Lopeta. Lopeta. Ei siellä oli mitään. Mä katsoin, että siinä on buildattu. Jumalta No niin, mene riivuun taidessa. Kyllä mä teis. täällä on meidän Tesla. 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 Niin, totta Dari. Tarviks se minä? Ollaan sun menäjä. Kato, kun en mitään. Mä sain maailman huonointa luuta. Voi mennä tuohon shotgunin, mutta sitä Aria ei ole, ei tiedä. Please ole se. Yes. Jaiks.
my god, veikö se on hyvä luukku. Ja mä pöllin sun kaikki boomit. Mitä ne onkaan? Ai ne boomina. Ne. Seppo tää menee sitten YouTubeen. Tai se on sillä on. Mene muun. Mene. Mene. Menet. Junassa on vihuja, junassa on vihuja. Ja missä on ne juna? Tuolla. Molempiin kolmeen. Minä kato kotiin. Tää toinen. Molemmat taas. Jaa. Tähän tuli Jemppe uusi. No ai jaa, siis mä lähdin. Me koukuttais niin paljon. Sit se ois välillä porraa. Ai mä sitten tapas sitä. Meidän tulee tietysti. Onks sulla iso? Ei. No mitä sulla on? Minä ja. Mä nyt kyllä niitä. Räkki. Räkki. Seinillä jäi, toinen jäi. Mä tappasin Suisvardia. Suisvardia ihan... Mä porraa. Mutta tuu tähän. En tuu tähän. En mä pysty. Pysty. Ei tässä ole ketään. No tässä mun luonapa on. No joo. Kyllä se pääst. Mene. No siis, mä... Kävele. Kävelen näistä ohi. No ei se ole. Juoksu. Ja Suisvardia. Suisvardia. Tuu tähän, ei. Ei saakele. Joo, meitä puoli. Lähe. Oh, no. Ei. Missä on kenne? Ei. Hyvä, mä kannata ilma. Voi anneta kanssa. Eli se tarkoittaa, että tänne on tulossa vihollinen. Täällä on tää Lock on pistooli nykyään tässä pelissä. On. Joo, huomaan. No, kato. Mä en tiedä. Lopeta! Onko se nyt tulee? Täällä... Okei, mä nyt tänne. Onko tähän mulla? Joo, ajakaa pois, täällä ei ole yhtään. En missä sä oot? No,
Täällä. God. Vähän niinku iteski laitas. Au, taisin ees. Oppa ne. Kun kaikki vihu pussiin, en mä tuota. Mikä tuo? Tää auto, kun se vie niin paljon ääntä. Sinne auto. Eikö ole? No ei ole. No on lamma. On. Ja sulle. Tässä on rihuja. Mitä? Kuka tän on tehnyt? Ton. Äiti ja minä. Vähän on rihuja. Ehkä kuolit. Sä voit puilta siihen. Läppäs. Ei. Käsi. Kumpi on tämä vasta? Minulta. Mitä meikällä? Nyt mä toivon, että nää kuolee ilmaan. On paperi. Räppi. Oho, mä kuolin. Lähti karkuun. Tulevat minun päälle oikeesti. Ei no! Auto! Nää ei oo mitään. On pelkkä harmaa visko. Tuolla ei oo vihy. Minä jo. Anna. Heitä. Heitä, ei kun ei oo auto. No kotsu. Räkki. Eli se on sellainen tapaus, että laittui stillaset. Tässä luutit, mä tarvit enemmän. Täällä oli 2 aria. Missä ne niitä? Missä ne meni? Pitäisikö meidän jotenkin mennä Seaporttiin? Tossa. Jotenkin.
No katsotaan, että mennäänkö sinne Ai joo. No sehän on katoalueella. Tai sillä on Kato. Niin, mutta meidän pitäisi mennä sinne, kun meidän selässä tulee medallia. Jos löytät täältä joku hyvä mesta. Mä kuulen auton. Ei no. Mä kuulen auton. Jottahan mulle. Nyt tällä alueella. Täällä on paljon parempi piilo. Tuu tänne. No, onko se alueella? Ei. On vesi. Olisiko tää? Tää on ollut jo siitä päässä luen, mutta... Näytä mikä. No tuolla on, mutta tietysti täällä on katto. Täällä on toinen talo, Mennään tähän. Kato. Mennään tänne. Meidän pitäisi päästä jotenkin. Olis mä mennä tuohon hökkeli? Joku aato ei oo. Siis meidän pitäisi päästä niinku alueelle. Tuolla on vuorolla vihoi. Jäi. No, mutta meidän pitää mennä. Mennään tähän mun boksiin. Ei, mä menen tänne. Mennään tänne vuorolle. Täällä oli myyttinen. Okei, tää vuori on muuten paras paikka. Joo, täällä oli setit meikällä. Oh my god, täällä oli setit oikein. Sehän tehdään pari boksia tähän. Joku pakkaa. Meillä on tää paras paikka. Tää on niinku ehkä paras paikka rakentaa. Tuolla. Isaakelin mä parata edes. Nyt mä voin osua tällä. Minne se ei mennä? Tää on okei meillä. Tiedät, onko se alueella? Kuulen auton, en tiedä missä se on. Tää on meillä aika hyvä peli. Tähän box. Tuossa, aika mennä tuon toiseen. Se on lähempänä. Älä ammu. Meitä ei paljasteta. Pitäisikö mennä tuohon puun? Mennä taakse? just. Täällä on avaamaton chest. Autos. Ei tullu sitä isoa. Tuolla mä näen. Hei, tässä on puska-alueella. Oi ei! Hei, noi on muuten pulassa. Meillä on paras paikka niinku ihan oikeesti. Jäi. Joo! Hei, kato tää mulla on. Ähä! Kruunuvoitto rankkedissa. Siinä oli se video.